Tilasto on saatu, väliseinät alas, hieno on nippu. Sattuuko kenellekään ole tarvetta? Sitten olisi myös lasia tarjolla täällä. Ehjällä lasiikkuna. Pari ovenkarmi. Mites noille voisi olla käyttöönkin? Tän näköinen tämä tila nyt on. Ilman väliseiniä. Niin ei tämä mikään mahtava iso ole, mutta tämä on just sopiva kokoinen. Tässä suunnitellaan parhaillaan pientä kehää, että minkä kokoinen tänne sopisi. Että joku maksimissaan 3,5 × 3,5, että sinne kehän sisätilaksi jää semmoisen 3 metriä. Saadaan sinne hyvät tiiviit sessiot aikaiseksi. Ja nyrkki heilumaan ja jalkaa nousemaan. Pikku hiljaa tässä remppa etenee. Ja joulukuussa mahdollisesti niin päästään jo tälle treenailemaan. Sellaista.